Tervetuloa pelaamaan Micmaniaa Retroykän kanssa. Super Nintendo-peli on kyseessä. Nyt en ole varma, onko julkaistu muille alustoille. Nappasin tän vaan hyllystä tuolta noin, kun näytti kivalta. Ostin tässä just muutaman uuden SNES-pelin ja muutaman uuden Nintendo 64-pelin, joita nyt rupean tälle kanavalle tässä omaan tahtiin tekemään, ja tästä se alkaa. Micmania on tosiaan Super Nintendolle julkaistu. Ja mä just tässä mietin, että onko tämä se sama peli, joka julkaistiin PlayStation 1:lle. Mutta se taisi olla Mickey's Wild Adventure, mikä sen nimi oli. Mikä oli, taisi olla niin kuin itse asiassa ihan PlayStationin julkaisupelejä ainakin Euroopassa. Mutta nyt voin puhua läpi ja päähänikin, kun ei ole fakta-tsekkausta tässä päällä. Sieltä tulee koukku. Sillä se laatikon. Ei mukaan. Ei, se varmaan pitää olla se mukana, koska tänne ei pääse. Se varmaan kuolee, kun hyppää tonne vetään. Mä mietin tossa, että olenko mä pelannut tätä joskus, tätä peliä. Ja tulen nyt tässä siihen tulokseen, että en kyllä muista ainakaan tällaista kenttää. Nythän me ollaan siis jossain. Tää on tää höyry, Mikin höyrylaiva vai mikä tää on, tää vanha mustavalko piirretty, niin me ollaan nyt tässä. Pelataankohan tässä nyt jotain klassisia Mikki-piirrettyjä sitten läpi, mahdollisesti. 1994 on tosiaan pelin julkaisuvuosi, ja se on musta jotenkin hullua. Mä niinku ite mielellään 1994 vuoden ihan niinku täysin Super Nintendo vuodeksi. Pääsis tosta kiipeämään. Ei päässy. Mihin mä mennään? Niin täysin Super Nintendo vuodeksi mielellään tän 1994, ja aika lailla täysin tämmöseksi niinku 2D vuodeksi myös. Ai, ja katsotaan, mä pääsen tähän näihin, okei. Okay. Ei, mutta tohon katolle ei päässy. Mites mä nyt saan tohon harjakatolle varmaan pääsen? Joo, eli täältä näin, kova vauhti, ja sit siihen. Ei päässy! No perussa, kun on sanonut tohon ikkunalaidalle. Ei siihenkään! Tähän ikkunalaidalle pääsee, mut tohon ei. Okei. Okay. Ton linnun päältä mä hypätän. Tule. Joo. Mut toi toinen tähti, se on kyllä niinku nyt. Noni. Joo, eiköhän mennä asiaan. Eli siis itse miellän tämän vuoden 1994 ihan täysin niinku Super Nintendo vuodeksi ja miksei Mega Drive vuodeksikin. Ja siihen aikaan vielä niinku tuntui kaikki semmonen niinku kotikonsolilla 3D-laadukas 3D-grafiikka, niin aika utopistiselta ajatukselta. Mutta PlayStation 1 julkaistiin kuitenkin Japanissa jo 1994. Et se on niinku jotenkin jännä tää aikajana, miten se näissä peleissä menee. PlayStation 1 julkaistiin sitten täällä meillä 95, mutta niin kuin näillä videolla mä oon monta kertaa sanonut, niin tosi harva omisti sitä vielä silloin 1995. Ja ei nyt vielä 96kaan hirveen moni. Ei vitsi, toi on Pekka. Kuole Pekka, kuole. Ei se kuole. Että kyllä niinku siis 94 vielä pelattiin Nessillä tosi paljon, mut siis heitä mut värilliseksi. Jos tätäkin nyt vaikka tässä näin kattoo, niin kyllähän tää Nessin jättää tosi kauas taakse. Nyt Pekka tule tänne, niin mä hyppään sun pään päältä kyllä tohon laatikoiden päälle. Tule! Ei se tuu sieltä. Sen päältä mä varmaan pääsisin loikkaamaan tosta. I ring bells. Missä on? En mä kyllä nyt ymmärrä yhtään mitä. Vitsi, jos pitää tehdä. Tule lintu, sieltä tule. Pekka kuoli! Onneksi Pekka kuoli tuohon, että me päästiin siitä hyppäämään tänne sen mahan päältä. Joo, ei tosiaan siis kyllä niinku Super Nintendo silleen voimansa näytti just näissä hahmoanimaatioissa ja paljon yksityiskohtaisemmissa taustoissa. Ja tossa kai näet vähän kolmiulotteistakin, kun toi puomi kääntyy tuolta. Oi vitsi, tossa on kuule kustu hunajaa niin sanotusti. Oi, se tippuu. Nyt on kiire.
Kuoliko minä? Mä osuin siihen. Oh my god, se kuoli siitä, että se osui siihen laatikkoon. Laatikko, mikä roikkuu jostain narusta, mikki hyppää ja pää osuu siihen vähän, niin se on kuolema. Ai, se tippuu pommeja. Älä nyt. Tää on bossitaistelu. Ei se päästä tosta niinku mitään vitsiä. Ei niitä voi heittääkään. Mitä ihmettä tässä nyt tehdä? Noniin. Ei se kyllä niinku... Ai vitsi, se tippuu pommia niskaan. Älä nyt kuole, Mikki. Eihän tässä voi mitään tehdä. On tää kyllä härski näissä vanhoissa peleissä. Oikeesti. Ottaisko noin osumaan? Ai, kato perhana. Sehän... Ei, mä kuolin. Miks mä kuolin? Mikä muuhun osu? Toi hämää ihan sikana toi... Toi vietäri, mikä tossa tippuu. Että ihan niinku siitä pitäisikin hypätä johonkin ylös. Mut se noin pitää vaan rikkoa. Ai, mut ilman sitä vietäriä ei pysty hyppäämään. Okei. Okay. No tipukkaan, niin se uusi vie... Sieltä se tippuu, se tulee ihan keskellä aina. Eipä tukkaan, nyt se ei tullut keskelle. Onpa rasittava. Siitä ei ole muuten mitään, mutta tässähän kestää ikuisuus. Onneksi menen noiden laatikoiden läpi vissiin toi. Kuula, minkä mä heitän, mutta enpä nyt tajunnut sitäkään aluksi, että... Jes, nyt meni rikki. Että se pitää oikeesti noin tuolta rikkoa, noin pyörivät jutut tuolta ylhäältä. Sitä voi heittää tota mun kaas, että mitenkään ylöspäin tai yläviistoon, se on vaan odotettavaa, että se tiputtaa nuo vietärit mulle. Noin! Nytkö se menee läpi? Joo! Noniin, Steamboat. Rikin se Steamboat pysäytettiin. Ne ei kun Willy. Do not touch Willy. Good advice. Milloinkohan Disney tekee semmoisen niinku ison Mickey-elokuvan? Ei ole hirveästi ollut Mickey enää niinku. Ui, tuo on pelottava kenttä. Au! Kato! Täällä on ihan niinku Halloween-meiningit. Melkein Halloween-videosta olisi käynyt tämä. Miksiköhän luut on aina tommosia niinku suoraviivoja, kaksi tuollaista balloa tuolla. Tuolla tota niinku molemmissa päissä. Kun luut on yhtään sen muotoisia. Ja sitten flengataan tolla köydellä. Noin. Tää huomioon, että tää on nyt ensimmäinen kerta, kun mä tätä pelaan niinku oikeesti. For real. Niin. Kohtuullisen niinku vaikealta tää peli tuntuu. Ai vitsi, se osui siihen, vaikka yritin mennä siitä välistä. Mitäs tekee? Se tarttuu aina siihen uudestaan kiinni. Ai,
Ai, kun ne pomppaskin ne luut sieltä vielä. Miksi tarttuu uudestaan jotenkin kiinni noihin? Lepakot alkaa jahtaamaan, pelottaa. Ei se osu siihen millään. Eikä se ei kuole. Oli huonosti tehty korvat ja kyvaksi mukaan meni putken sisälle. Oi, mikki skeittaa. Ei, piti hypätä. No niin, nyt mikki skeittaa paremmin. Press A button. Mä en kyllä kestä, jos mä menetän kaikki mun konttarit. No niin, mikki, nyt paremmat skeittaukset. Kestää 1 000 000 vuotta oikeasti päästä pelaamaan takaisin. Siis miten voi olla Super Nintendossa näin hitaat lataustauot? No niin, nyt mikki skeittää. Ei oo tosissaan, jouduttiin vetämään alusta lähtien tää homma. On voi hyvänä aika. Nyt sit tarkkana, ettei kuolla kertaakaan. Piru, kun ne luut pomppii! Ja tää on kyllä kans niinku, että joka pirun jutusta. Tässäkin, jos mä hyppään nyt ton yli, niin toi lihaveitsen kahva osuu muhun, niin siitä mikki ottaa osumaan. Loppu noi heittokivet. Siitä muutama lisää. No lepakot on ärsyttäviä. Eihän toho osu millään. Pitää juosta ihan niinku kentän toiseen päähän niitä luita karku. Parastahan olisi, jos se luuranko ilmestyisi sitten takaisin tuohon naruun kiinni, kun on käynyt tuossa vähän ruudun ulkopuolella. Mä en yritä ottaa sitä toista tähteen, vaikutti niin vaikealta. Kiipeen, mikki, kiipeen. Nyt kaikki heittokivet, sulkapallot, mitä ne on, ne otetaan. Sieltä ne luut vaan tulee päin, vaikka kaveri kuolee ties kuinka kaukana. Luut vaan lentää. Ui vitsi, meinas käydä köpelästi, kun se tarttuu siihen köyteen tolleen ärsyttävästi kiinni. Hyppäät siitä, flengaat oikein irti, niin siihen se tarttuu. Kattokaa ne korvat näkyy sieltä putken läpi. Mikille isot kyrvät. Noniin, nyt tarkkana porkkana. Mitä mä pääsin sitä yli? Vitsi, tää on pukinen paska! Ihan suoraan sanottuna. Se ländäs sen. Noniin. Okei, elikkä sit ei kuulunut. Mitä vitsiä tässä kuuluu tehdä? Eli siinä kuuluu päästä ton seuraavan skeittilaidan päälle. Mitä muuta ei lasketa. Eli on tässä niin pitkään kuin mahdollista. Oho. Ja noista se ottaa myös damage. Ja näköjään tosta. Voi vitsi, se ottaa kyllä kaikesta damage. No niin nyt. No niin, pääsin. Oli lyhyt, mutta olipa rasittavaa. Olisi tuohon saattanut 10 kertaakin kuolla. Ja kuolinkin. Kuolen nyt. Tää on vähän silleen näissä vanhoissa peleissä kyllä, niinku siis niin tiedät semmonen niinku vanhojen pelien ystävä kuin minäkin olen. Niin kyllähän näissä on se, että näitä melkein on pitänyt silloin lapsena. Ei jumalauta, kun se nappaa sitä kiinni. Näitä on melkein pitänyt silloin lapsena pelata. Näihin kun niinku jotenkin nyt tarttuu tälleen näin, niin
Moni asia tuntuu tosi rasittavalta. Lapsena niitä, ne se ei haitannut, se oli vaan niinku sille, se oli vaan osa sitä juttua, mutta... Oi perjanta, eikö osu se luu siihen, vaikka yritin väistää. Noni, aika lyhyitä nämä kentät kyllä. Onkohan tässä mitään muuta kuin tällaista, että juostaa ruutua vasemmalta oikealle? Ei näytä si... No, nyt ei tavallaan juosta kyllä vasemmalta oikealle, mutta oi vitsi, se oli kyllä täynnä luita se tyyppi! Ai, mun pitää painaa tätä itse tätä. Kato, miten luinen tyyppi se oli! Menee, menee ylöspäin. Ei mennä. Ei mennä... Eihän me mihinkään päin. Ai, ai. Siis miten noi luut pitäis väistää? Kato! Siis mitä? Miten nuo pitäisi väistää? Tässä on ihan täysin mahdoton ajatus. Et ole tosissasi. Siis se on ihan naurettavaa paska. Se heittää päänsä pois. Ja se pää... kimpoo jostain joka kerta. Ei noit pysty väistämään. Nyt vissiin seuraavasta osumasta tulee kuolema. Huhhuh. Meidän alkaa jo hermostuttaa. Mitä sieltä tippuu? Ui vitsi se tuli sieltä. Mennä nyt. Mihin tässä nyt pitää mennä? Eihän tässä mihinkään pääse. Voi vitsi se... Samaan tien vetäs game overit sieltä. Ja niinhän siinä sitten kävi, että se game over oli viimeinen ja lähdettiin koko pelin alkuun. Ja nyt kyllä niin kova hinku mulla ei ole tätä Mikkimaniaa pelata, että mä tästä tätä enempää jatkaisin. Kuntaa pitäisi nyt kerta alusta lähteä nyt aloittaa. Sen verran täytyy sanoa, että... Oho. Kentät on aika lyhkäsiäkin kyllä. Mutta just tällaisia näin, että yritys- ja erehdystyylistä pelaamista. Ja siis se on tämmöisessä, missä kontinuoit sitten loppuun kesken, kun peli alkaa alusta, niin hyvin kurja tapa tehdä peli. Kyllähän tämän just tämän olisi lapsena saanut, aivan varmasti olisi tykännyt ja pelannut tän. Monta kertaa, mutta olisi myös kiroiluttanut monta kertaa ja tosi kovasti. On jotenkin vaikea nämä hitboxit näissä niin kuin vihollisissa ja niin kuin kaikessa, niin tuntuu siltä, että okei, sen päälle kuuluu hypätä, mutta vähänkin väärin, kun hyppää sen päälle, niin se peli rankaisee siitä heti. Ei ollut minun lempi Mikkihir-pelini. Mutta ei tämä missään mielessä mikään maailman surkeinkaan peli ole.
Tulehan nyt sieltä, Pekka. Toi Pekka ei kyllä kuole... Se jauhaa tätä purkkaansa. Kuole nyt siitä. Muutamia tämmösiä juttuja, mitä oli vähän vaikea tajuta. Tai ei nyt aika äkkiä mennä tajusin, mutta... Niinku se silleen voisin kuvitella, että niihin saattaa jäädä pidemmäksi aikaa jumittelemaan. Just toi Pekan tappaminen oli aika yllätys. Tää oli aika jännä tää, että tässä piti nuo vitsi hammasrattaat rikkoa, niin sitä en meinannut heti tajuta. Toi tuli jotenkin tää vieteri siihen nyt sillä lailla, että teki mieli siihen pomppia ja yrittää siitä päästä johonkin ylös. Mutta kyllä tää mikkimania on nyt nähty. Nyt tässä tulee niin paljon niin kuin tätä uudelleen pelaamista, että ei kyllä nyt ei kyllä ykään niin kuin hermot riitä tähän näin, niin ei tässä sen kummempia kuin, että kiitos Mikkimania katsojille ja nähdään seuraavassa jaksossa.